Alkaaks me nyt repimään? Mikä me? No niin, ala repii, Kalle. Siihen viereen. Sit kato ne haudataan sit sinne. Joo. Saatana pöllyä tänne asti. Kuinka syvä tää on? Täällä sivussa. Siellä on joku parikymmentä senttiä. Ja ensin pitäisi olla 5 senttiä. No tuolla näkyy. Siellä näkyy, paperi näkyy. Älä. Jumalauta, sieltä löytyi muuten toi meidän Verkon reuna. Tossa on yksi verkon reuna. Silloinhan meillä on Puoli, jos pitäisi olla toinen. tossa. Ja sitten nousee. Oi saatana. Kallen kenkäsavu on missä. Taas avut. Ja nousee. Oi, kaaditaanko tohon ylimääräiset? Saadaanko me vähän rapsittua sitä? Kalle vähän ottaa. Aina vaan. Oisko se siinä? Tiedäätkö? Meillä on takas tohon. Joo, voi lapata sinne. Täyttö! Sitten lämmittää. Se lämmin. Oi mitkä tuoksut. Tuoksut on kyllä hyvä. Alkaa tulla jo heti. Ai Lähdetään pikkuhiljaa tästä. Paperi kuorii pois. Oi. Ja kato on kosteena vielä tossa. On ihanan kosteita. Oi soikari. Ai se palannut. Ihanan kuumaa kyllä. Kato sieltä paljastuu. Nyt se lähtee sit pakettia. Pitäisikö se vaan tosta avata niinku? Puukolla vetää vaikka. Niin. Vetää siitä vähäsen, niin saadaan siitä. Hyvät tuoksut kyllä. Sehän ei sinne kotiyleisöön välitä. No. Oi. On kyllä hyvän näköistä. Ja on. No kyllä se. On ihan kypsää saa. Onhan tää. Aivan kypsää. Oi. Mehukasta. Oi. No. On.